Joo, siis me ollaan tehty tämmönen normi. Ja tässä nyt Pepsi Maxi, 7up, ES Freeway, vadelma, Siinä on kaikki mitä tarvitset. rösseli, paskahomma, mikä tää nyt on. Läke. Läkerooli ja chilipähkinää. Joo. Tämmönen normi. Tää alkaa kyllä olla jo lopussa. Mä vedät siinä niin paljon. Se on tommoista Freewayn vadelmajuomaa. Vadelmainen maku. Taas 7upia lopussa kanssa. Joo, Siitä voi 7-uppia hakea sinne. lisää. Pepsiä. Pepsi Maxi. Tää on tämmönen normi. Muistakaa, että se on Pepsi Maxi. Niin. Ja ES korjaa kaiken. No, sitten, jos ei löydy Maxia, niin sitten voi laittaa vaikka Coca-Cola Lightia ja Mentossia. Oho, vähän lorahti sinne. Sitten Pakkosteitikin strösseleitä. Saatanan karma. Mikä karma? Sitten strösseleitä sinne. No joo, niitäkin tarvii aina. Saatana. No niin. Sitten vähän tomatteja löysin täältä. Sinne meni. Taas mennä paskaksi koko homma. Kato mä korjasin sen. On niitä siinä nyt jonkun verran. Sitten laitetaan läkeroolia sinne ja Niitä kyllä kannattaa ottaa ihan näin. Oho. sitten kaiken ydin chilipähkinät. Näitä. Nää on näitä normeja. Taffelin, oho. Oho, vähän lorahti. No niin. Ja haju on kamala. Sitten eikä haista. Haisee pahemmalle kuin mun jääkaappi. Juu, kannattaa ihan vaan juoda sitä. Löytyykö jääkaapista mitä helvettiä? Se haisee. Mulla jotain lusikkaa vaikka. Ei ässää sinne sitten. ES lopuksi. Jännä kyllä, kun tää ei muuta väriä paljon yhtään, vaikka sinne mitään laittaisi. Joo, se on sitten semmoista Se on aika tää paska. se on aika semmoista vaaleanpunaista liilaa. Tää ruskeita. Sitten paskat pois. Niitäkin alkaa toi roskiksessa olemaan. Tässä on tää tämmönen, mitä me testattiin aikaisemmin. Siitä nyt ei ihan niin hyvä tullut, mutta toivottavasti tästä tulee. Siis maku haetaan siis chilipähkinöillä tähän. Haju haetaan strösseleillä. Niitä löytää vaikka mitä. Haju on aika paha, mutta maku on täydellinen. Siis on näitä pyöreitä strösseleitä näitä. Strösseleitä. Normi. Tässä vähän tuo friiveitäkin. Joo, laita loput sinne. Oho. Joo, sitten maistetaan. Eessä vielä. No joo, ES korjaa kaiken. Sitten. Joo. Uskaltaisko sitä maistaa? Olisiko vielä jotain? Noin. No. Ei meillä muuta. Laita läkerööli. Missä ne tuolla? Ne on siellä. Aina hei. Sitten ne kun maistetaan. Vielä. Haju on kamala. Onko hyvä? Maistuu niinku chilipähkinöille ja jälkimakuun ihan. Oishan se itekin maistaa. Ei sitä kyllä jos erkkikään. Joo. Haju on kamala. Maku on täydellinen. ES korjaa kaiken. Niinhän se tekee. Kestä vielä. No, minkä annat arvioksi? No siis, jos arvosana, niin semmonen 1/5. Haju on kamala. Joo, haju on kamala. Maku on sille ihan hyvä ja Muistakaa strösselit. Pyöreät raiströsselit. On hyviä. sitten voi käyttää niitä saatana hopeakuuliakin, jos löytyy. Niin. Ne pääsi just loppumaan tossa. Vaikka tahnaakin laita, sekin oli vähän lopussa, niin ei viittitty laittaa. Joo, Äiti tarvii sitä sitten leipomiseen. Tämmöstä kurkkua, tää ei kyllä mikään Joo, kurkku. parhaassa kunnossa.
Leikkaat sitten pää vittuun. No, se vois. Se Paitsi koristeeksi. jos sä haluat syödä se. No en mä välttämättä. No ei kannatakaan. Joo, Ties mitä siinä. siinä vaan. Sitten Tommonen koristeeksi siihen leikkasin. reunalle. Tosta noin vähän tuolla. Vittu ei se pysy siinä. Kyllä se Siinä on meidän koriste. Vittu koo kurkku vaikka se. Kyllä on hieno. Jep. Mä oon ihan ylpeä itsestä. Kyllä. Banaania ja simaa kannattaa Yleensä, lisätä yleensä sinne. kaikista mun drinkeistäni tulee vähän. Epämääräisiä. Muistakaa sitten sima. Meillä nyt ei ollut simaa tässä. Banaanit on tärkeitä. Jep. No, juo nyt vielä siitä. Se on paremmalta ton kurkun. Joo. Mua. Toi pettää sen maa. Niin jo. Kannattaa muistaa, että me ei olla jonneja. Vaikka vähän ES löytyy tahosta. Mutta se ei ole meidän ES. Tuolla kaapissa ei ollut siis mitään. Se on kaverin ES. Siinä on Pepsi Max ja ne on Saksasta tuotu, mutta yhtä hyvin on vaan vähän täyteläisempiä. Ja No. Freeway on sitten Lidlistä ja Strösselit on varmaan Ihan K-kaupasta. Niitä löytää vaikka mistä. No, läkeröölit on sieltä samasta ja chilipähkinät on kanssa ja kurkku on sitten jostain. Onko tästä sitten vielä muuta? No, ei tässä muuta. Mutta muistakaa laittaa siihen simaa.